Edustaja Seppänen. Arvoisa rouva puhemies. Suomi on nyt siinä tilanteessa, että meitä vahingoitetaan sisältäpäin. Ei tarvita ulkopuolista uhkaa pysäyttämään meidän satamia. Tämä hallitus on ensimmäinen, joka ei aja yksipuolisesti kenenkään etujärjestön, ammattiliiton tai yrittäjien etua, vaan Suomen ja suomalaisten asiaa. Tämä hallitus ei luovuta uudistuksista julkisen paineen alla, kuten edelliset. Kyse ei ole arvovallasta, vaan demokratiasta ja Suomen tulevaisuudesta. Ketkä näistä lakoista kärsivät? Työnantajat, viattomat työntekijät, kolmannet osapuolet, joilla ei ole mahdollisuutta vaikuttaa työtaistelun syyhyn. Miten ne ihmiset, jotka eivät halua osallistua näihin lakkoihin? Me olemme pieni, avoin, haavoittuva markkina-alue. Meidän pitää pysyä kilpailussa mukana. Eurooppalaisessa lainsäädännössä poliittisiin työtaisteluihin suhtaudutaan kielteisimmin kuin Suomessa. Ruotsi, Norja, Tanska on pääsääntöisesti pitänyt hyväksyttävänä vain kestoltaan lyhyitä poliittisia lakkoja. Eikö niin, arvoisa pääministeri? Jotta Suomen kilpailukyky saadaan palautettua, on perusteltua, että poliittisia lakkoja koskevat edellytykset vastaavat keskeisiä kilpailijamaita. Ministeri Satonen. Arvoisa rouva puhemies, varmaan kaikille on tullut tämän prosessin aikana jo selväksi, että me tarvitaan pelisäännöt poliittisille lakoille. Ja ne pelisäännöt on nyt täällä tämän eduskunnan käsittelyssä, ja eduskunta on se elin Suomessa, joka laista tekee päätökset. Ja luotan siihen, että tämä eduskunta pystyy ne päätökset tekemään. Ja nämä on sillä tavalla, tämä kysymys oli erinomainen, koska näiden lakkojen vaikutukset ulottuu todella monille sellaisille pienyrityksille, niiden työntekijöille, joille ei ole mitään osaa eikä arpaa tämän riidan kanssa. Se tulee todennäköisesti johtamaan myös siihen, että me tullaan menettämään joitakin investointeja, koska tämä antaa niin huonon investointiympäristökuvan Suomesta. Ja viime kädessä me kaikki suomalaiset tullaan maksamaan sitä, että nämä lakot on näin mittavia, ja tämä pitäisi nyt ymmärtää, että tämä ase, mitä nyt käytetään, se on kohtuuton.